UK Koskimies. Pieni tuotepalkinto sieltä mukaan Jyväskylän vietäväksi. Ja VP35 parhaan pelaajan palkinnon tästä pronssiottelusta nappaa numero 24 Sakke Herranen. Paukko! Ja vuorossa on mitalien jako. Mitalit todellakin jakaa Esko Heltola, Jaakko Viukko ja pronssijoukkue, jos tästä luetellaan vielä. Maalivahdit Mikke Peräjärvi, maalivahdit Joonas Tankkunen, Matias Koskinen, Matias pelasi tänään kenttäpelaajana, Juho Holopainen, Jooseppi Paasonen, Leevi Heiskanen, Juuso Muruvirta, Nestori Moisio, Simo Heino, Aksel Juotinen, Mikke Leskinen, Joel Holopainen ja Sakke Herranen. Valmennuksesta ovat vastanneet Harri Kauhanen, Jorra Saastamoinen, huollossa ovat häärineet Tapio Herranen, Juise Leskinen ja joukkuejohtaja löytyy Luotisen perheestä. Onneksi olkoon VP35. Onnittelut myös JPS:lle hienosta suorituksesta 4. sija tänään tässä tämän vuoden sarjassa. Toivotamme joukkueille oikein mukavaa loppupäivää, hyvää kotimatkaa. Ottelupöytäkirjat saapuvat joukkueille tuota pikaa. JPS ainakin tarvitsee ottelupöytäkirjan mukaan Jyväskylään. Toivotetaan näille joukkueille